tulee ämpärillinen lisää. Tervetuloa Pohjatalon kanavalle ja uuden videon pariin. Tässä jaksossa jatketaan makuuhuoneen remonttia. Aiemmassa osassa purettiin jo kaikki, mikä purettavissa oli, ja nyt päästään vihdoin rakentamaan. Nyt kun Janne on saanut vanhan savupiipun reijän katosta umpeen, on meidän aika laittaa kädet saveen. Tällä kertaa nimittäin savirapataan. Muista tilata kanava niin et vahingossa ohita seuraavaa jaksoa. Ei tämä remontti nimittäin tähän lopu. Varmaan mieluummin vähän vajaa kuin yli, eiks niin? Joo. Näin. Niin jos mä leikkaan niinku tosta. Vaikea ampua keskellä. Se on niin pieni se niitti tossa, että se just suottaa keskellä. Tarvitsetko apua? Voin vaikka auttaa niin, että ihan hankalaa. En mä ollut missään pulassa. Missään vaiheessa. Mä ajattelin, että niinku ensin mä saan ne paikalle ja sit vasta mä leikkaan tän palasen irti tästä. Sillä on mahdollisimman jämptisti tossa noin. Katsotaan, jos jossain vaiheessa ehdin näyttää, millaisen tapettikirjan olen tehnyt. Eli nämä kaikki, mitä täältä löytyi, niin 10 kerrosta tapettia. Se olisi ollut ihan kiva säilyttää ne täällä alla, mutta ongelmahan oli se, että osittain jopa se savirappaus oli irti. Eli nyt täällä näkyy tämä kanaverkko on ihan tartuntana täällä, eli että savi tarttuu paremmin. Niin siellä oli vähän se, että tämä paperi oli irti seinästä, joten se olisi sitten roikkunut sen paperin varassa. Se savi olisi mahdollisesti ollut niin painavaa, että se olisi vetänyt sen irti seinästä. Sitten tämä kaikki rappaushomma olisi ollut turhaa. Nyt sen sijaan se on tuossa tartunnassa hyvin. Tuolla sitten toisella puolella seinässä, niin siellä oli ihan tämmöinen vanha koko seinän rappaus. Se on ulkoseinä, ehkä osin sen takia. Mutta se oli sitten niin irti, että se ihan niin kuin näin kopisi onttona. Niin ei siinäkään olisi pysynyt. Sitäkin piti sitten vähän rapsia. Remonttikissa nukahti. Hän tuli tänne ensin noihin kutteripuruihin nukkumaan, kun mä savirappasin. Ja nyt hän valitsi lempipaikkansa, eli Huntonin pussin. Ja tuossa nurkassa on sitten aikanaan ollut uuni. Ainakin siinä oli hirret täysin paljaana, eli ei ollut tapetoitu. Tapetointi loppui tähän. Samoin kattolista loppui tähän ja katossa oli siinä reikä. Eli kun ollaan ihmetelty, että mistä ne 2 nykyään puuttuvaa savupiippua on mennyt, niin toinen on mennyt sitten tästä. Se vähän askarruttaa, että kun tuossa on vielä tupakamariin pääsee tuosta, että ajateltiin, että jos tässä olisi ollut aikanaan uuni, mutta ei löytynyt minkäänlaista merkkiä siitä. Eli tämä
tämä ovi olisi niin kuin myöhempi lisä, koska perinteisestihän tällaisissa taloissa kuljetaan niin kuin tuolta tuvasta kamareiden kautta saliin. Ja tämä on nyt se, mitä me ollaan tähän vähän palauttamassa, eli ainakin toistaiseksi nämä ovet. Tästä tulee nyt tämmöinen valeovi, tai siis ihan oikea ovi, mutta sen takana on edelleen seinä, koska lapsi tarvii siellä hyllytilaa, eikä sieltäkään avattu ovea sitten saliin, kun siellä on vielä salin seinässä semmoinen rappaus. Ja sitten tässä vastapuolella niin oviaukko, siihen on kanssa jo tämmöinen samanlainen ovi löytyi vintistä. Kakkosovi. Ihanaa maalipurua kertyy. Tässäkin taas oli tämä vaaleanruskea, sen alla oranssi, joku ihana Miran oli varmaan. Ja sitten semmoinen valkolakka ja sitten sieltä tulee tämä vanha harmaa. Rapsutetaan sitten molemmin puolin, eli tämä on nyt eka puoli ja sitten kyllä haluaisin tämän vähän uudemmaikaisen kahvan jonkun toisenlaiseksi. Paras olisi sellainen, missä toispuolella olisi avain ja sitten se semmoinen hantaakin. Että jos on jollain ylimääräisenä nurkissa, niin saa lähettää. Mutta tästäkin ovesta tulee nyt tämmöinen valeovi. Onkohan se joku oikea sana tähän yhteyteen, mutta tulee ihan vaan siihen oviaukkoon ja sitten vasta kun se viereinen huone rempataan, niin sitten avataan se oviaukko, koska me ei voida nyt levittää remonttia siihen toiseen huoneeseen, koska me nukutaan siellä. Et jos me nyt puhkaistaisiin seinä, niin olisi meidän sänky täynnä sitten sahanpurua. Maan mainiota. Katsotaan, mitä Moona tykkää tästä herukkamehusta. Kop kop. Mä toin sulle tämmöstä herukkamehua. Ota mä sun vähän tilanne, nyt mä huotaan. Sitten nyt kaikki lähde. Täydellinenhän tulee, tuppaa tulemaan. Niin täydellinen siis tulee jo. Ollaanko me sitten siihen kahva niin kuin sillä lailla vaan muistuttamaan olemassaolosta vai? No voisi siellä laittaa tietty kahvankin, mutta kun en mä halua sitä siihen loppujen lopuksi, mä haluan siihen se kamarin lukon, niin eikö se nyt voi olla noinkin? Siinä on se tää avainkilpi. Tää on ihan hieno, tää ei mun mielestä täyttäisi maalata. Tuolta nyt sit haljen. Niin. Mutta siihen seuraavan kerrokseen tulee se juuttiverkko. Tästä just missä on tää
Niin, no, se on vielä kostea, kun siellä on se vanha johtoura. Tuolta alareulastakin on aika paljon kostea. Lämpö nousee ylös. Nyt on kaikki seinät tavattu. Kokonaan ympäri. Tuolta taustalta pitäisi jatkaa laittamalla juuttiverkko. Onko se katkinen? Joo. Okei. Monta kertaa? No, jos tää 4 nyt leikataan, niin en mä tiedä saada ne itse tänään. Niitä voi leikata sit lisää, jos saadaan kaikki 4 tehtyä. Nämä raiset hanskat käteen. Joka kerta yhtä ihana. Nyt kun tää viereinen on tehty just äsken, niin tähän saa paljon helpommin tän limitettyä. Kun toi oli kuivunut pari päivää toi edellinen sektori, niin huomasin, että kun se oli kuiva, niin se ei niin ottanut hyvin sitä vastaan. Mä jos mietin tänään, että sit kesällä mä pötköttelen tässä sängyllä ja tuot iltapäiväaurinko paistaa ja mietin vaan, että tämmönenkin tuli tehtyä. Vaikka se nyt tuntuu, että kauheasti hommaa vielä edessä. Niin ja loputtomalta tuntuu. Kyllä se sinne uppoo tässä reunassa, niin no toi sä et ole vielä käsitellyt tota reunaa. Niin siinä se verkko näkyykin vielä ihan eri tavalla. Ties kuinka mones iltaa savirappausta. Täällä on niinku tropiikissa ois. Täällä on lämpäri ollut huutamassa, kun tänne tulee, niin täällä ei ainoastaan kuumaa. Täällä on myös kosteeta. Joo, ilman kosteus on aika paljon. Täällä pitää olla mukana pyyhe, että voi pyyhkiä hikeä koko ajan. Se on tärkeimmistä työkaluista tää. Tässä on viimeinen seinä tulossa tossa. Janne on lähtenyt tuolta päin ja mä oon tulossa tuolta toisesta suuntaan. Sitten olisi 2. kerros valmis. Sitten on vielä 3. kerros ja sitten on vielä savimaali. Mä en tiedä kuinka kerrosta niitä. Mä just jotain ohjeita luin, että 4 kerrosta maalia oli ihan... 1 kiitos riittää tässä tapauksessa. Jos mä nyt päättäisin näillä tiedoin, että rupeanko tekemään savirappausta, niin sanoisin varmaan tässä vaiheessa, että en. Mutta luultavasti tässä kauniina kesäiltapäivänä tai iltana pötkötellessä, kun katsellaan näitä kauniita saviseiniä, sitten varmaan ollaan eri mieltä. Mutta tässä vaiheessa, kun me ollaan nyt niinku käytetty, en mä tiedä, herra ties 3
verkko, jos mahtaa riittää. Ykköskerros, siihen tuli ensin se kanaverkko, sen niittaaminen. Sitten siinä ykköskerroksessa oli niitä hirsien väliä. Siihen meni niinku sitä rappausmateriaalia tosi paljon, koska siinä on kaiken maailman koloja. Ja nyt tämä kakkoskerros, mihin taas upotetaan tuo juuttiverkko, niin sitäkin jonkin verran menee, koska sitten se verkko pitää saada sinne uppoamaan. Sen olisi voinut upottaa myös ykköskerrokseen, milloin kakkoskerros olisi ollut pintakerros. Ja tämän voisi myös jättää pintakerrokseksi, mutta itse en nyt tykkää niin hirveästi tästä. Tähän jää tätä niin kuin juuttiverkon tämmöistä struktuuria. Ja se ainakin mua ikävästi muistuttaa semmoisesta niin lasikuitutapetista, että en tykkää. Savimateriaali ei ole tässä mun mielestä nyt ykkösosassa, joten tähän vedetään vielä pintalaasti ja sitten väri. Toki siis voisi mennä ihan vaan tällä savellakin. Mutta meillä on pigmenttejä ja ei haluta nyt tätä harmaata tänne, niin pistetään tähän väriä. Mutta siis vähän on turnausväsymystä tämän savihomman kanssa. Toisaalta on ihan tyytyväinen, että tämä on opeteltu ja tehty. Tämä kuuluu kaikkiin projekteihin aina se, että tietyssä vaiheessa tulee semmoinen epäusko. Ja tämä ehkä vähän hankala kanssa, kun meillä ei ole vielä lattiaa, koska haluttiin sitä uutta lattiaa suojella. Niin täällä näiden palkkien ja levyjen päällä hyppiminen ja levyjen siirtäminen aina siihen kohtaan, missä rapataan. Niin se on myös vähän sellainen hermoja raastavaa. Ja sitten kun kuitenkin mennään tikkailla ja on näitä lastipaljuja ja työkaluja ja kaikkea. Niin mahdoton kulkea, kun ei ole lattiaa. Osmankäämiä. Se tulee savirappauksen pintalaastiin, tulee sitä nyt vähän möhnäsen näköistä, mutta siellä sitä on. Tähän pölisee mukavasti. Se on kiva ottaa tänne pussiin suoraan. Joo, koska se on tällaista hötöstä. Näin. Tää pölähtää tämmöiseksi ihanaksi tänne. Se on hyvä täällä pussissa tehdä. Itse asiassa nämä on paljon parempia vähän nämä talven rikkomat, kun näistä lähtee ihan tällainen vaan vetäsemällä. Ja sitten se menee tonne pussiin. Se jää vaan tikku. Mitä tulee pintalaastiin? Peskon puhallushiekkaa tulee. Mulla on tämmönen 3 litran pytty, 2,7 pytty tämmönen. Näin ja tällä mä heitän tonne noin 2 osaa tätä puhallushiekkaa. Ja sitten tätä tämmöstä nyt sattumalta Feskon tätä leikkihiekkaa, vähän isompi rakeista. Niin tää on sitä mitä pohjalaastiin vaan tuli. Niin. Ja sitten tommonen 3 litran pytty, millä aina laittaa. Nyt siellä on laitettu nuo. Sitten pistetään tätä tiileri savijauhoa. Tommonen 1 osa. Mä oon nyt laittanut pikkasen enemmän, että melkein silleen 1,5, melkein 4 litraa savea tohon satsiin. Että se oli jotenkin kivempi, kun se on vähän semmonen notkeampi. Ja sitten tulee vielä täällä Moonan keräämää osmankäämi pulveria. Tää on ihan kuin hanheuntuvia. Sitten mä vähän vispaan sitä tuolla makitalla tälleen näin, että se kaikki kuiva-ainekset sekoittuu keskenään ensin tosi hyvin tonne. Ja sitten mä laitan suunnilleen 5 litraa vettä tähän yhteen satsiin. Ehkä saatan laittaa jopa vähän, se vähän vaihtelee jotakin, en mä oikein osaa mitata, mutta ehkä se on ollut se 5-6 litraa. Eri kuitu tietysti reagoi eri lailla. Hamppupäistäre, tämmönen kuivike karkeampi tavara, tätä tulee siihen pohjalaastiin sitten tätä näin. Että tää kyllä turpoo, kun tän heittää tuonne laastin sekaan, niin sit kestää 5 minuuttia, niin se turpoo niin kuin murot lautasella sellainen buff. Ja sit se pitää pistää lisää nestettä heti sinne sitten uudelleen.
Joo, aina yhtä mukavaa tää laskulevy Tetris, että saadaan tehty. Me tehdään 3 kerrosta. Millaista oli tehdä 3 kerrosta? Nopea. Tosi paljon nopeampaa. Tossa on 3 kerros tehtynä, 2 kerros, se on vielä märkä. Siis meillä meni varmaan tunnin verran tohon yhteen seinään, kun sitten taas esimerkiksi 2. kerroksessa meni melkein tunnin verran semmoiseen yhteen 60 sentin kaistaleeseen. Ensin hiotaan ja sitten tulee se lasti. Ja se lasti on todella silkkistä. Siihen tuli vähän erilaista aineet, niin kuin näitte tuossa aiemmin. Ihana levittää, ohut kerros, kuivuu tosi nopeasti, tai siis lähtee heti kuivumaan. Ja sitten se vielä, testattiin vähän eri tapoja silotella sitä. Toi viimeisin taisi olla pesusienellä. Täällä on eiliset noi savipintalaastit lähteneet kuivumaan. Näyttää tämmöisen hauskan läikikkäältä, kun meillä on toi puhallin ollut päällä.